Silleen tota... Jokereiden taas kaan tota... ottelusta nyt ja kaksi erää pelattu ja... 3-1 skaalle tällä hetkellä ja Jokereilta on niinku... aika hyvin aloittivat, mutta tota niin aika vaisusti yksi kiekon menetys ja sitten se meni siinä sitten koko sitten ja SKA johtoon heti tietenkin 1-0 ja Jokerit tasoitti, mutta sitten SKA on nyt sitten kaksi maalia tehnyt ja on toinen erätauko ja näin voidaan tehdä näitä videoita, että pelistä ei saa kuvata, tätä on ihan KHL asettama kielto, että mä voin varmasti perehtyä tähän, että minkä takia tämmönen on, koska ei tää aikaisemmin jo, tää on ennen kulmatonta, että tää on niinku pikku pieniä kuvaajia ja tubettajia ja pikkumedioita poljetaan tällä maahan ja koronavirus vielä jyllää, niin me katsotaan nyt, enkä tossa nyt tulee käymään. SKA on selvästi vahvoilla voittaa tää ottelu ja vahvoilla ja sitten Jokereen vaikuttaa, kun siellä on U20 joukkueen päävalmentaja. Se on nyt valmennusjohtokin on vissiin karanteenissa, että joutuu sitten se, että siellä on valmentajiotakin joutunut nyt sitten karanteeniin, että jos luin artikkeliin vähän niin kuin tuosta Jokereiden omasta lähteestä, niin saa siinä näinkin, että aika sekava tilanne, että varmasti vähän syynä joukkueeseen, että se 1-2 vaihtuu valmentaja, niin varmasti vaikuttaa tuohon pelaamiseen. Että silleen, että varmasti SKA varmasti voittaa tämän pelin, jos se nyt joukkue herää tuossa, että jos 60 minuuttia aikaa vielä herätä, mutta katsotaan. 16 minuutissakin voi tapahtua ihmeitä, että nähtiinhän se tuolla Amurissa, kossa vai missä se, että tuolla kaukana nähtiin, me Venäjällä nähtiin, että 16 minuutissa niin tasoihin ja sitten vielä jatkoerässä maali mahdollista, mutta joukkueen pitäisi herätä nyt sitten kolmannessa erässä, että tämmöinen on mahdollista. Joo, tässä varmaan tehdään tuossa kolmannen erän jälkeen sitten toivottavasti lisää pätkää vähän tuohon sitten, mitä on sitten tuleva, tai niinku, miten on käynyt, tai varmasti vähän veikkaa, että tuossa lähe käymään, että ja on muuten Jokereilta on kolme vaihtopelaajaakin, on tai lainapelaajaa on sitten musta näitä nimiä, mutta vaihtopelaajaa ovat sitten niinku Jokereissa pelaamassa nytten. Siinä on Jokerista kolme pelaajaa on koronan takia niin sivussa, niin että tämänkin vuoksi ne on hyvä, että siellä nyt on saatu ainakin korvaavia henkilöitä, että pelaamaan. Jotkut nekin, jos on pelaajia, jos niitä peliaikaa muuten saanut, niin tuosta häntä on hyvä, että sitten saa peliaikaa, saavat sitten myöskin, että joo, katsotaan tähän tilannetta katsausta myöhemmin tossa sitten. SKA johtaa, se 4-1 teki yhden maalin tossa ja vajaa 5 minuuttia enää jäljellä ottelua näitä SKA voittaa sitten. Katsotaan nyt loppuhetket tässä. Hyökkäysalueelle yrittää tulla. Hyvin tullaan.
hyvä murtautuminen Skaan alueelle ja se jääkin siihen. Taas käyminen Skaan alueella, mutta se tyretty siihen aika nopeasti. On aika lailla pelattu peli jo. No, maali yritys. Siinä on tasa jää, ja siinä oli nyt sitten joukkueet tasalukuset. Ja nähtiin palettiakin tuossa vähän joukkueelta. Tai itse piippu hyllyltä katson tätä ottelua, että on aika tyhjää täällä. Juuri ketään ole. Turvavälejä ei pystyy noudattaa. Maskipakkohan täällä on, että nyt miksi on tätä maskia pidän, niin videointia varten, että helpompi puhua. Kolme ja puoli minuuttia jäljellä enää tuossa. Vähän lätkimiseksi tää loppu erä tästä. Kaksi minuuttia jäljellä. Katsotaan tuossa sitten tarkemmin pelin tilanteita, mitä sitten on käynyt tuossa. Tämä peli on aika selvä tuossa, että joo, eli ottelu on saatu pelattua ja Ska otti tosiaan voiton ja aika niinku olisi ollut Jokerit pystynyt voittamaan, mutta katsotaan nyt vähän otteluraporttia, miten ottelu oikeastaan meni. Kaikki lyötiin likoon, Ska otti voiton Jokereiden yrityksestä huolimatta. Jokerit taisteli haastavissa olosuhteissa Ska Pietaria vastaan, mutta joukkueet joutui taipumaan luvuin 1-4 kotikaukalossa. Nuoret tulokkaat saivat tulikasteen KHL:ssä. Kokeneemmat pelaajat pyrkivät heitä parhaansa mukaan puskemaan eteenpäin. Jokerit taisteli urhoollisesti kotikaukalossa repalaisella miehistöllä sarjan jättiläisiin lukeutuvaa Skaata vastaan. Moni nuori pelaaja sai hienon mahdollisuuden näyttää osaamistaan ja kokeneemmat pelimiehet tukivat heitä mainiosti. Jokerit esiintyi Hartwall Areenan jäällä sisukkaasti ja ansaitsee suorituksesta
hatunnoston vaikeissa olosuhteissa. Ihan ei päästy sille tasolle, jota olisi vaadittu voitto. Emme ennen peliä vaadittiin taistelu ilmettä kaikilta, ja nämä asiat kyllä mielestäni näkyvät kaukolassa. Siihen voimme olla tyytyväisiä, mutta totta kai tulos harmittaa, sanoi kapteeni Marko Anttila. Teknisesti meininkiä haluttiin nähdä, ja niin mielestäni kaikilta näemme ohjeistettiin nuorempia, että turha on katsella ja ihmetellä, koska toiminta on samanlaista kuin muuallakin tekemisen kautta. Kaikki hyvät pystyvät tuomaan pöytään kaiken osaamisensa. Kentällä ei kannata taktikoida liikaa, miettiä, vaan pelataan sydämellä, kapteeni jatkoi. Avauserässä SKA meni nopeasti johtoon, kunnes Mika Partanen täräytti jokerit tasoihinsa uran ensimmäisessä KHL-pelissä. Ensimmäisellä laukauksella Partanen oli Matias Myttysen ja Joonas Järvisen ohella yksi jokereiden kolmesta koeajalla pikkaa hälytyksessä tulleesta pelaajista. Hän oli saanut pelejä alle tällä kaudella aiemmin vain Suomi-sarjassa. Eli tämän tason pelaajilta, että aika hyvä esitys tähän Suomi-sarjatasolta oli pelaajilta. Andrens hikoili helsinkiläisjoukkueen pelaajista varmasti eniten tiistaina aikana. Ruotsalaisvahti venyi kiekkojen tielle mainiolla prosentilla ja piti pelin tasaisena pitkälle kolmanteen erään asti. Kaikkiaan Lindbäckille kirjattiin torjuntaottelussa 33. Kaikki lyötiin likoon, ja vaikka kolmannessa alkoi vähän näkyä, että aika kapealla menimme, ei auta valittaa. Jokainen teki sen, minkä pystyy. Tänään tulos tietysti harmittaa, mutta olen tyytyväinen siihen, miten pelaajat taistelivat, sanoin päävalmentajan tehtäviä hoitanut Tero Määttä. Eli siellä on tämä U20-joukkueen päävalmentajat. Siellä nyt on sitten ne jokereiden ja varsinaiset valmentajat tulleet nyt sitten ilmeisesti karanteenissa. Jokereiden tilanne on koronan keskellä ollut vähintäänkin haastava viime aikoina. Pelaajien kärsivällisyyttä koetellaan todella toden teolla, mutta yhteishenkiä on pidetty yllä tiiviillä yhteydenpidolla niin etänä kuin mahdollisuuksien mukaan. Hallilla huumori on ollut isossa roolissa. Jotain jätkiä ei ole nähty melkeinpä kuukauteen. Osittain tiedostimme tämän ennen kauden alkua. Siitä puhuttiin jo silloin. Positiivisuutemme on kyllä mielestämme näkynyt hyvin. Yritetään sieltä huumorin kautta tuoda intohimoa jäälle peleihin. Se on meidän aseemme ollut tämän erikoisen tilanteen kanssa. Anttila kertoi. Niin, sitten mä huumoria tietenkin, että liian vakavasti, vaikka täytyy vakavasti ottaa, mutta siis on, että ei liian vakavasti mennä. Että huumoriakin täytyy olla sitten, että pääsee eteenpäin, että ei synkistellä. Hän odottaa muiden pelaajien tavoin sitä aikaa, kun kaikki pääsevät jälleen yhteen tekemään töitä yhteisen tavoitteen eteen
Sekin hetki koittaa vielä. En edes muista, milloin olisimme viimeksi harjoitelleet koko joukkueen yhdessä. Totta kai sitä odottaa, että kaikki on tehty, mitä pystytään. Tilanne on tällä hetkellä tämä. Voisivatpa tämän valoisammat päivät ovat edessä. Siihen luotetaan, Anttila päätti. Joo, ei tässä nyt ole, ja tullaan varmaan tekemään analyysi tuosta jokereiden, tai siis KHL asettamasta kuvauskiellosta niin kuin pikkumedioille ja sometoimijoille ja tämmöisille pienille. Siitä jossain vaiheessa sitten erillinen, se on aika laaja. Tässä aikaisemmalla videolla oli, tai tässä aikaisemmin kun puhuin jo tässä, niin eli mainitsin tästä videon alussa, niin siellä oli tämmönen, että on tämmönen kielto ollut, ja tää yhdellä videolla, mikä on estetty KHL:n toimesta, niin se on, että siinä yksi klippi oli KHL:stä, niin tää on vähän aika outoa, että tämmösiä estoja on sitten tehty, että minkä takia, koska niin, tällä halutaan tukkia vaan se toiminta. Aika kummallista. Mut seuraavaan peliin sitten, että katsotaan sitten, ja varmaan tehdään vähän samantyyppistä analyysipätkää, yritetään niihin nyt sitten, korona vähän tekee vaikeaksi noita sitten saada niihin ketään muita ihmisiä mukaan, että se olisi niinku, että se tehtäis näin. Mutta näillä jatketaan, ja seuraavassa pelissä jokerit pelaisi paremmin, mutta Skalta erittäin hyvä peli.